No minä puhun murfaari Daniel August Keskitalosta. Se syntyi 1867 ja kuoli 1953. Kun murfaari oli 23 vuotta, se päätti lähteä Amerikkaan. Niin se teki lautta muonien alle ja sillä lauttalla se meni sitten Haparannalle. Sanovat, että se varasti puut kruunulta, kun se teki sen lauttan. Kreatiivi. Joo, se oli kreatiivi, joo. Ja ennen kuin se lähti sitten Amerikkaan, se kävi ympäri muutoslompolosta, se oli kylään sanomassa hyvästi naapurille. Joo. Ja muillekin, se oli tapaa siihen. Ja se meni sitten naapuritalhoon ja siinä oli sitten tuommoinen 5-vuotias tyttölaukko siinä lattialla. Ja se sanoi murfaari sitten, että tuosta tyttärestä minä otan vaimon, kun tulen takaisin. Ja niin se teki. Se otti sitten vaimosta takaisin. Se lähti Amerikkaan sitten Haaparanta, se meni laivalla Tukholman, sitten se meni Göteborgin Göta-kanalille, sitten se meni laivalla Englantiin, junaan yli Englantista, se meni laivalla toiselta puolen Englantiin New Yorkin, ja New Yorkista se meni sitten North Dakotaan, ja millä se meni sinne, sitä ei mihin tiedä. Mutta siellä se oli, sanotaan niin kuin täällä on katsottu, cowboy. Se oli Amerikan cowboy, ei puntreili, miksi sen sanoo. No niin se kuitenkin oli siellä aika pitkään ja tuli takaisin sitten ja muutoslompolla. Ja no se Mari, pikkutyttö, oli kasuun, oli naimajäässä sitten. Ja. Se otti sitten vaimon. Ja teki 13 kläppiä. Ja yksi niistä kläpistä, se tuli minun äiti. Murfaari oli tietenkin vähän erilainen muutoslompolossa, kun se tuli sieltä, sillä oli paljon tietoa ja taitoa. Ja se tietenkin yritti opettaa lompololaisille vähän uusia keinoja, uusia tapoja, mitä se yritti. Mutta ihmiset hän siellä käsittänyt, kaikki oli käynyt Pajalassa, tämmöinen käynyt New Yorkissa ja Lontoossa ja kaikissa, missä oli käynyt Stukholmassa. Niin aloit sitten pilkkaamaan, että Augusti houraa, sanotaan aikakin on erilainen kuin täällä, se houraa niin paljon. Joo, ja sitten se tietenkin kotonakin yritti sanoa vaimolle hyviä tapoja ja neuvoja ja Marille se minun mummulle. Murmuri tikaa sitten, mene sinä Amerikka takaisin, kun se oli niin hyvä. Niin ei kukaan ottanut vastaan sen neuvoja. Niin se teki sen, että murfaari sitä tuli aika hiljainen. Ja minä en muista koskaan, että olisi puhunut mitään. Mä olin kuitenkin 5 vuotta, kun se kuoli. Niin muistan, että se tuli meille kylässä istuttu tuolilla, että sen ääntä minä en muista. Se pruukasi kalastaa merassovessa ja se käveli 2 kertaa päivässä kokemassa verkot. Ja, niin muistan, kun minä katsoin ikkunasta, että siellä murfaari menee. Ja toi se yhden asian meidän kielen, mitä en tiedä. Niin mulla ei ole koskaan ollut murbruuri, eli enoni. Eli mulla oli aina onkke. Se oli onkkeli. Niin se toi sen sanan kuitenkin. Sehän osaa sen englantia. Tietävää taitavaa. Niin se vei hänen tiot hauttaan sitten, kun kukkaan ei ymmärrä ne kuunnella sitä, eikä ottaa sen tietoja vastaan. Siinä olikaan mulla muuta sitten selittämästä. Unohdin sanoa sen, että se sai sen biljettirahan, kun se... Joo, kun se tuli Haparannalle sitten näillä puilla, varastetuilla puilla, se meni ne puut Haaparannalle, niin niiden rahoilla se meni sitä Amerikkaan. Se oli hyvin taitava mies. Ja kuinka monta vuotta se oli siellä sitten? No se oli 7 vuotta kuitenkin. Jaha. Joo. Tuliko siellä huonot ajat, että siksi se tuli takaisin? Ei se tullut sen takia takaisin. Se tuli sen takia, että sillä oli siskoja, jotka oli töystymiä. Ja sen hänen isä ja äiti, kun ne lyyräsi sen takaisin. Ja kun siinä saa paikkaa. Se saa maat. Ja kun se tuli takaisin, sitten se sitten hommasi tämä pikku Maria. Joutui tietenkin, oli totta ne sen hempitäjäteksi. No huomasi tietenkin, että se joutui sen kanssa sänkkyyn. Tuli 13 kleppiä. Sait murfaarin pysymään täällä. Sitten kun murfaari oli sanonut minun onkkelille, että ei se ollut tänne meininkin jää, mikä tänne luotti. Niin se oli, mutta minä sanoin minun onkkelille, että kuule, kyllä se oli hyvä, että se jäi, jos se olisi jäänyt, ei ollut sinua eikä minua. Siinä se oli. Onhan sitä paljon muutakin selittämästä, mutta ehkä se riittää.